Toivonen oli kunnanjohtajana siellä ja siellä oli semmoinen hyvin kriittinen kunnanvaltuusto, joka oli päättänyt, että Iitin kirkonkylää ja Radansuuta, joka on pieni kylä siinä ennen kirkonkylää, jossa on nyt 2 täysmittaista golfkenttää. Iitti Golf ne rakensi, mutta tämä projekti oli siinä mukana. Sinne perustettiin tämmöinen projekti ja kirkonkylän Radansuun kehittämishanke, se EU-rahoitteinen hanke oli nimeltä ja minä olin sitten sen projektin päällikkönä. Ja ne projektihan on semmoinen, että se alkaa ja loppuu. Että se ei ole koskaan semmoinen, joka menee maan ääriin asti. Silläkin oli oma määräaikansa ja siinä aikana sitten sitä Kouvolan seudun verkostoa minä aloin jo silloin käymään tuolla tuolla Kymen ammattikorkeakoulun opetustehtävissä tiettyjä juttuja vähän liittyen siihen. Ja sitten semmoinen Koksao Kymenlaakson ammattikorkeakoulu, niin minä olin siellä sitten myöhemmin, niin kun tämä Iitti loppui, niin siellä on semmoinen tutkinto kuin työteknikkojen erikoisammattitutkinto. Niin minä sitten pääsin sinne opettajaksi. Ensin alkuun olin sivutoimisena siellä tekemässä tiettyjä juttuja. Siellä oli semmoisia aineita varmaan alussa mulla kuin työpsykologia, työjohtaminen ja organisointi. Ja sitten matematiikkaa siinä on aika paljon, mutta sen oppilaitoksen rehtori tai tuo laskentatoimen rehtori piti ne tunnit, koska kyllä minäkin yhteen osaan laskea, mutta sitten kun ruvetaan vähän vaikeampia lujuuslaskelmia tekemään, niin siinä loppuu minulle ei vähän. Mutta minä hallitsin niitä muita asioita ja minä toimin siellä sitten opettajana Kouvolan seudun ammattioppilaitoksessa, joka on se SAON virallinen lyhenne, ja Utinkadulla sijaitsee se oppilaitos. Siellä oli mielenkiintoista, se oli siis työteknikot on kuntien ja valtion palveluksessa olevia jo työjohtotehtävissä olevia ja työteknikolla ne saa arvonimen itselleen työteknikon, jolloin ne voi mahdollisesti saada lisää vastuuta ja tietysti niin kuin työelämässä niin lisää palkkaa. Opiskelijoita riitti ja se meni tietty vuosikurssit läpi. Lyhyesti kerrottuna tässä on semmoinen ura, että nyt 73-vuotiaana niin vielä muistankin jotain, mutta sitten alkoi olla mulla semmoinen juttu, että minä aloin miettiä, että minähän olen maksanut veroja ja olen maksanut myös eläkkeitä. Ja mulla tuli eläkeikää sitten niin kuin siihen ihan koputteli olkapäätä. Ja niistä tehtävistä tavallaan, nämähän oli siis valtion tehtäviä, niin kuin Risto tuossa toteaa, että valtionhallinnosta ja kuntahallinnosta eläkkeelle, siellä mä olen eläkkeeni tienannut. Ja sen verran sitä nytkin oli, että pensaa riitti ja ottaa ottaa retsi kyytiin, että eläkkeellä olen ollut jo monta vuotta ihan sitten virallisesta eläkevuodesta lähtien. Mutta sitten, onko Risto aikaa? Joo, kiitos. Minä aloitin siitä urheilusta puhumaan. Ja se on ollut mulle semmoinen, vaikka nyt vähän onnun kun kylki kipeä, että hän pitäisi urheilijan kuva olla tietysti semmoinen, että se vaikka päin juoksee seinään, niin pitää pystyä, mutta ihmisihän ne on vähän kylkivaurioitu. Eli en nosta nyt painoja enkä tee mitään muuta lääkärin määräyksestä. Mutta kun tuo urheilu on aika mielenkiintoinen ja me oikein koskaan malttanut sitä lopettaakaan. Meinaan en niin kilpaa ole urheillut pitkään aikaa, mutta muuten. Ja sitten tuo seuratoimitsija, mä olen 78 muutin Hollolaan, niin kuin kerroin, ja Alajärveltä. Ja kun mä aloitin vasta myöhemmin siellä Hollolassa ne oikeat työt, niin minä jo Alajärveltä ollessa, niin kun urheiluorganisaatioihin on saanut tutustua, niin tiesin, että isoja urheilukilpailuja ei voi järjestää, jos ei siellä ole toimitsijoita. Ei ne urheilijat osaa siellä keskenään hiihtävät, mutta sitten ei tule oikeaa kilpailua. Ja mä 78 olin ensimmäisissä hiihdon maailmanmestaruuskilpailuissa, jotka silloin oli Lahdessa toimitsijana. Ja sitten muutin kohta tänne Lahteen ja mä olen siitä asti ollut Salpausselän kisojen ja siellä Lahdessa pidettyjen MM-hiihtojen kisatoimitsijana yhtä talvea lukuottamatta. Koska silloin oli minun ammattiliiton kunnallisvirkamiesliiton talvikisat Rovaniemellä ja mä en voinut vastustaa kiusausta, minä menin sinne silloin ja jäi yhdet Salpausselän kisat välistä pois. Viime talvena olin
olin edellisen kerran siellä ja katsotaan mitä ensi talvena. Ja nykyään on mediakeskuksen tehtävissä. Mediakeskus on Salpausselän kisoissa ja MM-kisoissa semmoinen taho, joka hoitaa kaikki kansainvälisen median, kirjoittavan median ja muun tehtävät. Eli kun sinne lehtimiehet tulee, niin niille annetaan tietyt aineistot ja TV-kuvaajat ja muut, niin niille sanotaan, missä teidän kuvauspaikat on ja hoidetaan niiden asioita. Mutta on ollut muissakin tehtävissä, muun muassa mittatuomarikoulutukseen sain mäkihyppyyn. Ja me kun ollaan tämän ikäisiä, niin me muistetaan se, että mäkihypyn mitta katsottiin ihmissilmällä. Hyppäjä tulee noin 100 kilometriä tunnissa ja sitten mähtää maahan ja sitten pitää siellä sanoa paljonko se oli se hypymitta. Tiedättekö mistä silloin? Nythän se on videomittaus ja se on tarkka. Mistä silloin mitattiin se hypymitta? Sinne ei aikaa miettiä, koska se hyppäjä tulee ja se kerran tömähtää. Mistä otetaan se mitta, kuinka pitkälle se menee? Siinähän on taulut, että missä on 90 metriä. Jaloista. No se on sillä tavalla, silloin, nythän sitä ei tarvitse enää noudattaa, kun on videomittaus. Paitsi mäissä, joissa ei ole videomittausta. Ja kun hyppäjä tulee, se tulee yleensä tasajalka, jos se tulee, niin sitä vähennetään jo pisteitä. Mutta kun se tulee tällä lailla, niin se otetaan tästä vartalon keskilinjasta. Siis kun se tömähtää tuohon, niin tuosta. Ja nyt siinä, kun se tulee sieltä 90 tai jopa kovempaa, niin ei hirveästi ole aikaa katsoa. Ja sitten siellä se, jonka kohdalle se tulee, jos minä olin vaikka 90 metrin lapun kohdalla, niin minä ilmoitin sitten, että se 90, tai jos on 90,5, niin mä näytän näin. Eli puolen metrin marginaalillahan sitä mitataan. Se oli aika mukava tehtävä. Joskus sinne tuli kylmä pakkasilla, kun hypättiin. Mutta sitten tuli videomittaus. Nyt en muista vuotta. Mutta ainakin yksi talvi kokeiltiin Salpausselällä niin, että kun videomittaus oli kehitetty, se oli hyvin tarkka kyllä, niin tehtiin yksi kisa niin, että edelleen se mäkituomarin joukko, ketä meitä oli, se aika monta ukkoa, niin tultiin sinne ja sitten videomittas myös. Sitten verrattiin niitä. Ja täytyy sanoa, että me hävittiin aina sille videokameralle. Se näyttäisi tarkemmin. Se oli noin metri, joskus saattoi jopa 1,5, mutta metriä puoli, ettei hirveän paljon, mutta tarkka se on. Ja edelleen tietysti pikkumäissä, kun on hyppää juniorit ja muuta, mutta Suomessa sanotaan näin, kun rakastan mäkihyppyä, niin siinä on yksi huono puoli tässä Suomen mäkihypyssä. Tiedättekö mikä se on? Se on semmoinen, että niin, tai oikeastaan voisi kysyä niin päin, että kumpia on enemmän, hyppyrimäkiä vai mäkihyppäjiä? Tahtoo olla vähän sillä tavalla, että ei ole mäkiäkään enää paljon, mutta ei ole kyllä hyppääjiäkin. Meillä on aika paljon purettu vanhoja mäkiä ja se harrastus on jäänyt ja menty tuommoisiin isompiin mäkiä. Se täytyy aloittaa kumminkin, niin kuin polkupyörällä ajokin, niin aika pienistä. Antti tietää sen, että tuolla Harjulassa, Hollolassakin oli vanha hyppyrimäki ja se on jo ennen kuin minä tulin Hollolaan, se oli purettu. Puumäet ei kestäneet kovin kauan. Minun kotimaakunnassa on hieno mäki, jossa Kaustisella ja olin siellä paikalla, kun Sveitsin Walter Steiner aikoinaan hyppäsi siellä mäkiennätykseen. Ja sitten on video vielä olemassa tuolla YouTubessa, kun Kaustisen hyppyrimäki räjäytetään. Se on vain yksi pamaus, kun puurakenteet putoavat sinne. Betonimäethän ne nykyään on, mutta tämä nyt siitä kisatoimitsijatehtävästä ja se ei siihen ole jäänyt. Minun nuoruuden laji, joka tuli tuossa jo, niin on pesäpallo. Ja siinä on edustanut useampaa seuraa ja Lahden Mailaveikot oli pitkään minun seura ja oli Lahden Mailaveikkojen johtokunnassa parisenkymmentä vuotta myös mahdollistamassa sitä ja en nyt ole ollut eläkevuosien jälkeen, mutta seuraa lajia ja Lahteen tuli nyt hiljattain tämmöinen, käydään tekonurmilla nykyään se peli, jolloin se on turvallisempaa. Hiekkakentällä pallo monesti pomppasi johonkin vartaloon tai muuta. Nyt se on säännöllisempää, kun on tekonurmet olemassa pelialustana. Että siinä on ollut kaikenlaisia. Sitten on tullut luottamustehtäviä, että esimerkiksi semmoinen kuin Suomen pesäpalloliitto, niin puhuttiin tässä Lammin miehistä, kun tunnettiin, niin olin semmoisessa kuin pesäpalloliiton liittovaltuustossa vuosikausia ja samoin semmoinen kuin Suomen kuntourheiluliitto, niin olin sen liittovaltuustossa. Ne liittovaltuustot on tuollaisilla valtakunnallisilla järjestöillä semmoisia
elimiä, jotka päättää niistä isoista asioista ja sitten urheiluseurat maakunnallisesti ja alueellisesti toteuttaa. Niin tämmöisiä luottamustehtäviä on urheiluseuran kautta tullut ja sitten tietysti Lahdessa erilaisia, että on ollut mukava elää siinä ja pystyy vieläkin olemaan. Vanhoja miehiähän siellä Salpauslain kisatoimitsijakin on, mutta aina tulee kansainväliseltä hiihtoliitolta kiitoksia, että Lahdessa on järjestetty hyvät kisat. Nuoria sinne yritetään saada mukaan, mutta enemmän. Siellä on tämmöisiä vanhoja ukkoja niin kuin minäkin. Ja tehtävissä on uskollisia ja opetettuja, osaavat tehtävänsä. Ja sitten tämä seurakuntapuoli, mihin viittasin, niin seurakuntaelämä on minulle ollut niin kuin jo nuoresta lähtien semmoista tärkeää. Mä oon joskus sanonut jossain, kun asun tuolla Jalkarannassa, että sanon ihan juhlallisesti, että taivaan Isä on siunannut minua niin hyvin, että aina minä olen kuullut kotipihalleni kirkonkellojen soiton. Mä oon jotenkin asunut niin lähellä kirkkoja ja varsinkin tuolla Pohjanmaalla nuoruudessani, niin joki oli välissä ja joen toisella puolella oli kirkko. No se ei pelasta ihmistä, jos kirkonkello äänet kuuluu, mutta se voi olla hyvä kutsu Herran huoneelle. Ja tuossa kun mä asun Jalkarannassa, siinä on seurakoti lähellä ja sitten Ristinkirkon kellotkin kuuluu hyvin siihen meidän pihalle. Se on ihan mukava. Tietysti se, jos ei ole kirkon lähellä, niin ei kuulu, mutta seurakuntaelämä sillä lailla, että siinä on paljon toimintaa ja minä olen saanut silloin luottamustehtäviä jotakin kerrankin äsken, että on seurakuntaneuvostossa ollut ja sitten on nytkin vaikka siinä Salpauslain kirkon toiminnassa semmoisen kuin Ilosanoma toimikunnan puheenjohtaja, joka järjestää kaikki nämä tapahtumat kirkon prosessi. Ja sitten aikoinaan ystäväni Heikki Laine, Suomen parhaaksi pesäpalloilijaksi vuonna 1964 valittu henkilö, oli tuolla Launella, asuu edelleenkin, oli aktiivinen seurakuntaihminen ja se sanoi minulle aina, että tuu tuonne Launeen seurakunnan miesten piiri, samanlainen piiri kuin hän. Ja minä sanoin, että tuu minä heti kun aikaa. Ja mä huomasin pitkään, että sehän oli mulla tekosyy. Että meillähän kaikilla 24 tuntia aikaa, ei enempää eikä vähemmän. Ja en minä mennyt sinne. Sitten minua jotenkin puhutti se, että kun se Heikki ei jatko sitä kutsua ja sanoi, että tuu, että et ole käynyt siellä miesten piirissä. Ja sitten minä kerran menin sinne ja siitä asti minä olen ollut. Ja montako vuotta me ei ole siellä oltu, mutta se 20 vuotta ei ole kovin kaukana. Ja niin sinne minä jäin tämän kaltaiseen juttuun, mitä Ristokin ansiokkaasti vetää ja kertoi vuodet, kuinka kauan on vetänyt. Ja ei voida kilpailla teidän kanssa, eikä teidän tarvitse kilpailla meidän kanssa, mutta nämä on ihan samanlaisia juttuja. Miehet kokoontuu ja siellä puhutaan, ollaan Jumalan sanan ääressä, ollaan seurakunnan tehtävissä, ollaan kavereita keskenään. Se on meillä ainakin, sanoppa ei joku muu argumentti, onko muuta, mutta tämmöiset asiat ainakin meitä yhdistää tuolla Launeilla. Siellä on se tietysti, että meillä on muotoutunut semmoinen käytäntö siellä, että me aloitamme syyskuun alussa, toukokuun lopussa lopetamme. Ja tämä kesä on meillä vähän niin kuin kesäloma, mutta seurakunnalla on muuta toimintaa, osallistutaan sinne. Retsi, me puhunko Retsi itse mielessään käyttää itsestään nimeä Retsi, minä usein sanon Reijoksi. Niin Reijo on vastannut siellä muun muassa semmoisesta kuin hautaankannosta. Nyt on kaupungissa varsinkin, on paljon ihmisiä, joilta kuolee lähiomainen, ei olekaan sukua enää ketään paikalla. Launeen seurakunta tarjoaa hautaankantopalvelu, siis arkunkanto. Ja siihen tarvitaan se 6 miestä. Ei ole välttämättä kuin yksi omainen. Reijo on koonnut väkeä siihen ja sitten kertonut niille, että nyt olisi taas ensi pyhänä pitäisi tulla kantamaan. Ja miehet panee tummat puut päälle ja käyvät arvokkaasti kantamassa. Pieni muodollinen korvaus seurakunnalle siitä tulee. Miehet ei saa muuta kuin hyvän mielen. Sitten me on tehty monenlaista muuta. Me on tuon Reijon kanssa esimerkiksi tehty sillä lailla, että diakoniatyötä autettu. Kun hävikki ruokaa, Lahdessa oli isot varastot, niin diakoniatyö katsoi kohteet, mihinkä tämmöinen apu kuuluu. Reijon johdolla haettiin sitten sieltä pisteeltä ruokaa, mentiin Launeen kirkon keittiön, tehtiin valmiit paketit, sitten heitettiin tuonne mun pösön takaluukkuun ja lähdettiin ajamaan kohteisiin. Kenenkään kotiin ei menty suoraan, soitettiin, että täältä tulee seurakunnan ruokakassi nyt, ja ne tuli ulos vastaan ja saivat sen ja hyvän mielen.
ruokaa. Ja en tiedä miten Kuhmoissa, mutta kyllä kaupungissa tuo hävikkiruoan jako, me ei olla nyt sitä aktiivisesti tehty, mutta se oli yhtä tämmöistä miestenpiirin toimintaa, niin kyllä tarve on suuri. Siis sillä lailla voi sanoa, että on ihmisiä, joilla on suorastaan nälkä. Ja se on pieni apu monelle ja tärkeä apu. Mutta että seurakunnassa on monta muuta semmoista, ja sitten harrastustoimintaa siellä on kovin paljon, ja on ollut vetämässä raamattupiirejä ja tämän kaltaisia. Ne on niin kuin antanut sisältöä sitten, kun nyt ei enää ole mitään millä työelämästä niin kuin kehuisi itseään, niin voi ainakin sanoa, että ne on ollut ainakin seurakunnan kyydissä mukana. Mutta olen kokenut kyllä sen, että joku tuommoinen miesten piiri, paitsi nyt sitten on noissa päättävissä elimissä ollut omassa seurakunnassa, niin se on hyvä. Ja sitten messuavustajina me toimitaan, ja minäkin olen kirkkoherralta saanut sitten, mulla on ehtoollisen jako-oikeus, ja olen saanut myös saarnaluvan 2 kirkkoon, ja olen parissa kirkossa Lahdessa pitänyt saarnojakin. Sehän vaatii sitten semmoisen tietynlaisen jutun, ja kirkkoherran antaa luvan, jos antaa. Eli tämmöistä hengellistä toimintaa on saanut tehdä. Ja sitten kun Launeella on esimerkiksi seurakunnalla semmoinen tapa, se ei myöskään ole mikään semmoinen pelastuskysymys, mutta kirkkokahvit on kyllä hirveän hyvä asia. Kun messu on pyhänä, niin sitten jäädään kirkkokahville. Seurakuntalaiset tapaa toisiaan, niin Launeella on semmoinen hyvä tyyli, että joka ainoa pyhä siellä on kirkkokahvit. Ja ne ihmiset sen kahvin takia tuu sinne, mutta sitten kun ne sen kahvia saa, niin se tuo semmoista vapaata seurustelua. Meillä on miesten piirillä oikein hyvä semmoinen kahviryhmä. Mitä siihen Reijo kuuluu noin lukumääräisesti? 4 miestä. Niin, se tulee sillä valmiiksi. Ja sitten 1 keikkamies. Joo. Eli tämmöisellä joukolla niin ne miesten illat, semmoiset kun me kokoonnutaan, kahvitetaan, mutta myös seurakunnalle määrättyinä aikoina. Esimerkiksi äitienpäivänä. Aina miesten piirin miehet keittää kahvit, hommataan täytekakku